Eksu. Tänne. Tänne. Pamela. No nyt se kattoo tänne. Mitä? Liian kauka. Mikä ei oli? Ei. Eksu. Tänne. Come here. Tänne. Se kuva. Älä kuva. Hei Miksu, sano sen. Miksu. Miksu. Anna. Anna. Mamma. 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 Mennä, mennä, mennä. Tule tänne, tule. Tule. Noni. Miksu. Ei mennä sinne. Please. Ei mennä sinne. No. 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 No niin vähän. Hiokkaa sinne. Jep. Mennä Miksu. Mennä Miksu. Miksu, mennä. Hei. Mamma. Missä mamma? Mamma. Missä mamma? Mamma. Niin. Joo. No ei sinne päin. Ei sinne päin. Ei sinne päin. Ei. Minä täällä. Kato. No niin. Okei. Okay. Ei, väärä suunta. Miksu, mennään. Mennään tänne. Mamma täällä. Kirsi. Mennään. Tästä sun mitään. No niin. No joo. Ei mennä sinne. No niin.